Suomen Cupin puoliväliraottelussa. KV SP Vantaa yksi erä takana ja tilanne 2-0. Nyt erätaukoanalyysin paikka Jussi Kauppi ja Mike Coates. Miltä näytti avauserä? No, avauserä näytti hyvältä. Alkuun tietysti vähän joulukassin näkökulmasta heikolta, mutta onneksi sitten Siru Jyrkkä näytti, kuinka rankkarista pistetään pallo pömpeliin hallitusti. Mäkin löin tuonne 10 maalin edestä tuonne keräykseen, että sitä tässä nyt odotellaan sitten. Mikä noissa rangaistuslaukauksissa on kaikista ratkaisevinta? Onko se kuinka paljon tekniikkaa, kuinka paljon henkien taistoa? Ensinnäkin laukojalla pitää olla 3-4 kikkaa eri variaatiota rankkareihin. Ja sitten se on niinku vuoropuhelua sen kanssa, että mitä tuo maalivahti tekee. Tuleeko vastaan, yrittääkö peittää. Ja silloin pelaajalla pitäisi olla keinovalikkoa, että laukooko vai tekeekö harhauttamalla. Eräänlaista sakkia. No, se on sitä juuri, että aika moni on niin jännittyneessä tilassa, kun ampuu rankkaria, että ei ehdi katsoa edes, mitä se maalivahti tekee, kun just niin kuin Siru äsken teki, niin Siru katsoi, mitä maalivahti tekee, ja sitten rauhallisesti tekee harhautuksia ja tekee hallitun maalin. Vaikka nuo maalivahdin torjunnat oli kohtuutasaisia, niin kyllähän tämä ihan yhdessä päässä tämä peli on. Ja se oli silloin ehkä kaksijakoinen se erä siinä suhteessa. Joo, osin. Ja kyllä tämä siinä mielessä niin kuin tuolla KV:n puolustuspäässä ei hirveästi tapahtumia ole. Hyvin se sujuu, ja myös hyökkäyskin sujuu hienosti sitä viimeistelyä. Totta kai on vaikea sitten tehdä, kun vastajoukkue pelkästään keskittyy puolustamiseen. Tuossa oli hauska tilanne. Meidän ykkösketju teki kulmavaparin, joka tällä kaudella on naisten liigassa tepsinyt jokaiseen vastustajaan. Mutta tänään, kun vastustaja ei ottanut askeltakaan siinä kulmavaparissa, niin sehän ei tepsinytkään enää sitten. Epäloogisuuskin on joskus ase. No, se oli tässä tapauksessa. Tai sitten vastustaja luki sen tilanteen niin hyvin etukäteen. 40 minuuttia pelattu puoliväliraottelua Suomen Cupissa. KV SP Vantaa 3-0. Ja nyt sieraimiini leijuvasta herkullisesta makkarantuoksusta huolimatta yritän keskittyä tähän erätaukoanalyysiin yhdessä Jussi Kaupin ja Mike Coates analyysijärjestelmän kanssa. Kakkoserä. No, pelillisestihän tämä on ihan kotijoukkueen hanskassa, mutta nyt se tehokkuus puuttuu, eli nyt tarvittaisiin vähän sitä joulukassin kartutusta. Ja toinen asia, mikä tuossa toisessa erässä tapahtui myös, niin omassa päässä lisääntyi sitten virheet, ja se tarkoittaa heti sitten vastustajalle laukaisutilanteita. Yksi asia, mihin olen kiinnittänyt huomiota, on paikoin ollut tuo laukaisujen laatu. Onko se ollut tavanomaista heikompi KV:lla? No, kyllä se sitä on ollut, että se on totta kai vaikea yrittää murtaa viiden puolustusta, ja sitten tulee vähän niin kuin hätäisiä laukauksia, ja silloin käy juuri niin kuin nyt toisessa erässä kävi, että vaan joka neljäs laukaus meni maalia kohti. Entä kaksinkamppailut sitten? No, sekin oli tuossa toisessa erässä nyt hieman löysempää. Tässähän on sellainen jakso nyt meneillään naisten joukkueella ja tyttöjen ASM-joukkueella, että viikon sisällä on 5 peliä, ja tietyillä pelaajilla tuo kuormitus tulee aika isoksi, ja se on selvä juttu, että pitää vähän myös miettiä sitä peluutusta ja että kuinka jaksaa kaiken kaikkiaan. Mulla on tässä vieressäni KV-salibändijaoston puheenjohtaja Aho Jaska, ja ajattelin Jaskalta kysyä nyt, kun syyskierros alkaa olla kohta paketissa, että minkälaisen arvion antaisit KV-naisten esityksistä tänä syksynä? No, kyllähän tietenkin kiitettävää arvosanaa täytyy antaa, että kuitenkin neljäntenä roikutaan siellä sarjassa ehkä odotusten mukaisesti neljäntenä, mutta kuitenkin on mennyt suunnitelmien mukaisesti, ainakin mun näkövinkkelistä. Ei siihen oikeastaan muuta ole lisättävää, että tietenkin mukava nähdä uusia onnistujia joukkueessa ja nuorempien taitajien esimarssia. Sitä on aina kiva katsoa. Mitkä ton toiveet sitten tuonne kevätkaudelle?
No pidetään minimissään tämä sijoitus sarjassa, niin sehän antaa tietenkin hyvät lähtökohdat sitten pudotuspeleihin, että ei kai siinä oikeastaan muuta. Kai meille se mitalikin maistus. Totta kai, mutta eikö se mennä niin, että ensin pelataan runkosarja loppuun ja sitten alkaa ne pudotuspelit, jotka on ihan oma maailmansa, että jäädään niitä sitten katsomaan, mutta toki se neljän joukossa oleminen olisi se hyvä lähtökohta niihin pudotuspeleihin. Kyllä, ei mennä asioiden edelle. Ja ensin pitäisi pelata tämä joulukassipeli. Ja Jaska ja minä pistettiin molemmat 10 maalin edestä tuonne lippaaseen, että sitä nyt tässä odotellessa sitten kiitos. KV jatkaa Suomen Cupin välierään lukemin 6-0. Jussi Kappi ja My Coach, miten päädyttiin näihin lukemiin? No kyllähän näihin lukemiin päädyttiin molemmissa joukkueissa hyvällä maalivahtipelillä. Eli Anna-Mari Linnoinen nollapeli on aina maalivahdille hieno saavutus ja sitten vastustajalla myös molemmat maalivahdit hyvää pelaamista. Tässä oli lähellä, ettei tapahtunut sama kuin noin vuosi sitten, silloin kun SP Vantaa vielä pelasi liikaa ja liigapelissä puolessa välissä laitettiin ippa vastustajille maaliin ja sen jälkeen sitten KV-maalihanat sulkeutu joulukassin onneksi, niin nyt muutama vielä livahti tänään sitten. Olivatko nämä oikeutetut lukemat, mitä apparaatti se näyttää? Joo, kyllä nämä oli ihan oikeat numerot, että kyllä vastustajalla oli myös paikkoja sen verran, että siinä olisi maali voinut syntyä, mutta tällä kertaa nyt sitten Linnoinen veti pidemmän korren tuolla KV-maalilla. KV hallitsi peliä, mutta niin kuin itse mainitsit jo toisella erätauolla, niin laukausten laadussa oli tänään, olisi ollut petrattavaa. Eli laukausten laatu, mitä muuta on miinuspuolella, jos siitä lähdetään? No se on lähinnä se ainut, että kyllähän tässä selkeästi peliä vietiin ja hallittiin, mutta sitten tällaiset pelit on haastavia maalinteon näkökulmasta, kun toinen joukkue keskittyy enemmän siihen puolustamiseen. Entä plussapuoli sitten, mitä sieltä löytyy? No tämä oli musta hyvä osoitus siitä KV-naisten hyvästä syksystä ja siitä hyvästä tekemisestä, mikä koko joukkueella on. Valmennus on saanut joukkueen nyt pelaamaan fiksusti ja tänään oli erittäin hyvä osoitus siitä, että miten silloin kun on iso pelirasitus päällä, paljon pelejä, niin pelataan peli fiksusti niin, että voitto tulee ja ei ole mitään hätää. Eli 6 maalia oli vähän niin kuin säästöliäkin saldo, niinkö? No se oli tosiaan niin kuin sen saldo, että molemmissa päissä oli nyt hyvät maalivahdit ja sitten tosiaan myös sen säästöliäkin. Tulos kuitenkin ratkaisee niin, että välierissä jatketaan. No nimenomaan tämä oli tulos tai ulos peli ja silloin jos 6-0 voittaa, niin ei voi olla muuta kuin tyytyväinen.